Tampereen kaduille ilmestyi viime viikonloppuna Loldies of Oodin nimeä käyttävä katupartio ja he ovat täällä tänään ja nyt puhutaan siitä, että mikä tämän Pelle-ryhmän sanoma oikein on. Niin. Huomenta Ihan Pelle. koko porukka ei ollut hyvää huomenta. Huomenta. Keitä te olette? Nimet saamme kohta ruutuunkin. Elle Pelle, hauska tavata. Ehkä Udin, ehkä en. Itse en ole Pelle, vaan ikävyyskriitikko Kuura-Aho. Pellet ja ikävyyskriitikot, me olemme hyvää vataa keskenämme. Mikä teidät saa lähteä Tampereen kaduille partioimaan? No kuulimme, että tällainen kaduilla partiointi on kurjan trendikästä. Vuodissa ja hyväksi kaikille eläimille ja ihmisille, Ja hyvinvoinnille ja Pellelle. Ja sitten lähdimme ja sitten yritimme siellä myöskin pelastaa monia neitoja pulasta, mutta neidot eivät jostain syystä olleet kovin innoissaan tästä asiasta. Minä... Pulaakaan ei pahemmin kyllä näkynyt. Ei kyllä. Oli hyvin hauskaa. Mitä te sitten teitte varsinaisesti? Siellä oli Soldiers of Oodin niminen katupartioryhmä. He ovat allergisia. Te olette allergisia heille. Okei. Mutta te kuitenkin seurailitte heitä. Lähestyitte heitä. Niin. Me oli itse asiassa siitä kuvanauha. Katsotaanko se? Nähdään Pellet in action, eli Pellet toiminnassa. Missä me näytetään? Kohta Tuolta näkyy tuolta ruudulta. Sota on loppunut! Me suojelemme teitä kaikkia! Samanvertaisesti! Ja tasapuolisesti Me olemme lumipeihin! etupuolelta, takapuolelta ja Iloinen Oodin, onko liikunnan kapsia? Kaikki saavat olla tänne yöllä turvassa. Hyvä! No niin, tuo teidän Pelle-nimi viittaa siis tämmöiseen katupartioryhmään Soldiers of Oodin. No, Niin miten te saitte idean tästä alun perin ja kertokaa vähän teidän toiminnasta. meidän toiminta on hyvin tyypillistä Pellejen toimintaa. Pellet tykkäävät loikkia, kieriä, ryömiä, tehdä kuperkeikkoja, tehdä kuperkeikkoja ja kärrypyöriä, laulaa ja tehdä tämä kaikki ihmisten hyväksi ja eläinten. Ikävyyskriitikkona minun täytyy kyllä korostaa, että minä en ole Pelle enkä ole ollut paikalla. Ei, olikohan se siellä? Minä olen Oliko se paikalla siellä? sattumalta huumorilla. Huumori olit paikalla. Kaikki jotain huumoria, teidän huumorianne. Tuot FBstä, Facebookista, niin sieltä voi poimia tällaisia kommentteja. Mä nyt poimin eilen yhden. Olen itsekin mukana tavallisessa katupartiossa äitinä ja naisena, turvatakseni omalla resurssilla muiden naisten ja lasten vapautta olla rauhassa. Teidän tarkoitus on ilmeisesti tehdä brutaalia pilaa niistä naisista, jotka ovat Suomessa joutuneet ulkona liikkuessaan väkivallan uhreiksi. No ei ole. Onko Meilläkin on täällä tarkoituksenne... keppihevonen. Pakenetteko te tätä kysymystä? Saanko vielä kysyä, että teettekö brutaalia pilaa väkivallan ja seksuaalisen ahdistelun uhreiksi? Mistä teidän keppihevosenne on? Onko se näkimätön keppihevonen? Pystyttekö Pelle tähän kysymykseen vastaamaan? Saatte meiltä keppihevosen, mikäli haluatte. Kiitos. Se on keppihevonen. Se on keppihevonen. Että on kaduilla niin tämmöinen keppihevonen löytyy. Keppihevonen. Seksuaalisesta väkivallasta ja muusta mennä kadulle partioimaan. Miten varsinainen katupartio suhtautui teihin silloin, kun te siellä heidän liepeillään kuljeskelitte? He toivottivat meidät tervetulleeksi uudestaan. Ja uudestaanhan me olemme menossa. Milloin te olette menossa ja minne? Ei voi tietää. Yllättäen. Emme usko sellaiseen lineaariseen aikakäsitykseen, että ei voi koskaan tietää, mitä tapahtuu. Se on vähän vaikea sanoa sitten Okei. siitä. Mutta te ette ole kuitenkaan tullut julkisuuteen omilla nimillänne, niin minkä takia ette? Anteeksi, olette ymmärtänyt Kenen nimi minä kysymystä? voisin sitten julkisuudessa olla ellen omalla? Minun nimeni on siis ehkä Odin, ehkä en. Ja minulla ei ole mitään muuta nimeä. Jos teillä olisi
jokin muukin identiteetti siellä Pellen sisällä, Pellenaamarin sisällä. Miten sille identiteetille voisi käydä, jos te tulisitte ja kertoisitte sen identiteetin? Hyvin hankala tämmöinen metafyysinen hypoteettinen kysymys, mutta minä voin kyllä todeta, että punanenät ja poskipunat suojaavat onneksi. Suojaavat. Minkälaista palautetta te olette saaneet ihan ihmisiltä, yleisöltä, Facebook-ryhmissä? Mikkokin kävi Ja sanoo, että me ollaan tehty itsestämme ihan pellejä ja se on tosi Internet-selaimessa ainakin näin monta tuhatta on sanonut joo. Meillä on näin monta tuhatta seuraajaa. Okei, mutta myöskin aika tavallaan toisen tyyppistä, että se on saanut sekä positiivista että negatiivista, että myös sitten ihmiset ovat suuttuneet. Meille ollaan sanottu myös, että haluttaisiin antaa pataan. Niin, mutta siinä ei kerrottu, että mitä sinne pataan halutaan antaa. Me yritettiin kysyä, että karkkiako, mutta ei kerrottu. Pelottaako teitä väkivalta, että teihin kohdistuisi sellaista? Kun te Meillä on mukana myös Pelle Peloton ja Pelle Pelottoman seurassa ei pelota. Miten teihinkö te tuolla kaduilla kävelette, niin millä tavalla ihmiset suhtautuu teihin siellä? Näin. Ei ole mitään ongelmia ole. Läpy. No niin. Hei, tää Odin kun liikkuu tässä, videolla nähtiin hahmo hänestä ja ehkä Odin... Ehkä en. Mutta että jos ajatellaan vielä tätä identiteettikysymystä, niin kuinka tärkeä rakennuspalikka Odin on suomalaisen identiteetin kannalta? Sehän on germaaninen hahmo ja me ollaan suomalais-ugrilaisia hahmoja enimmäkseen tässä maassa. Mutta Niin. Pelle pitävät paljon asioista muista kulttuureista. Pelleille kaikki kulttuurit ovat Pelleen kulttuureja. Odin kelpaa myös, vaikkei se tavallaan suomalaista kulttuuria olekaan. Kyllä, emme ole mitenkään suomalaiskansallisia pellejä. Mekin tullaan ties mistä galakseista, että ei se ole niin justiin. Okei. Te olette herättäneet hirveästi huomiota sekä Suomessa että ulkomailla. Teistä on tehty juttuja BBClle ja Independenttiin ja... Kaikki vaan kummalliset kirjainyhdistelmät, BBC ja CBC ja NRK ja AP ja Seera. Al-Jazeera Al Jazeera myös. ja Aha, Washingtonin posti ja New Yorkin aika. Tunnetteko te näitä paikkoja, mistä ne kuulostaa hyvin oudoilta? Kyllähän ne aika Tarkista joskus kaukana on on. Onko tää yllättänyt tää kansainvälinen tunnettuus? Joo. Pelle pitävät yllätyksistä. Ennen vain Hermanni on päässyt televisioon. Pelle Hermanni, niin. Kiinnostunut. Miksi Pellet nyt olettiin kiinnostavia? Niin. Ihan kivahan se on olla telkkarissa. Mikä teillä Pellet on tavallaan filosofia tuolla taustalla? Meidän Mikä teidän ajatus teidän taustalla on? Mitä te haluatte tuoda ihmisille esille? Hauskaa! Kaikki Pellet ovat tasa-arvoisia. Me ajattelemme rakkautta ja valoa ja värejä ja popcornia. Teitä on epäilty myös vasemmistoanarkisteiksi ja ootteko te vasemmistoanarkisteja? Mikä on vasemmistoanarkisti? Se on hyvä kysymys. Ainakin ovat vegaaneja. Te ette syö lihaa. Ei. Joo. Pitää olla kiva ihmisille ja eläimille. Kyllä. Eilen tuli nyt tämä traileri, jossa pyydettiin, että Pelleille ei sitten muuta kuin vegaaniruokaa. Toivottavasti tuolta lämpiöstä löytyy. Tosiaan katupartiokeskustelu on ollut aika kuumana viime päivinä, niin mitä mieltä te olette näistä katupartioista? Minkälaisia terveisiä haluatte lähettää näille partioille? Terveisiä. Jos sinne mennään niinku ilahduttamaan ja tuomaan väriä ja sellaista, niin se on. Kaikille ihmisille, jokaiselle, joka liikkuu kadulla, täytyy tuoda iloa ja valoa ja värejä ja suklaakeksejä ja rakkautta. Ja popcornia. Iloisella asenteella kyllä kaduilla on joukossa paljonkin. Pääsette vielä kohta ääneen, mutta kerrotaan tähän väliin se, että perjantai-dokkarissa tekin tietysti välillä telkkaria kattelette ainakin äsken kiinnostuneesti tuossa huomasin, niin siellä käsitellään katupartioita aamulla. Tämä dokkari julkaistaan netissä, mutta sen otsikko on Odinin sotilaiden kylmä yö. Teille tulee flunssa siitä. Se kertoo pelon ja uhan tunteista Joensuun yössä, mutta katsotaan siitä pieni pätkä. Riitti yli tuolta Yleisradiosta ja tultiin katsomaan teidän mielenosoitusta. Mitä teillä on niinku tapahtunut tässä? No, kyllä tätä saatte seurautua Ylellä, ei anneta haastatteluja, sori vaan. Joo, mutta voisitte siellä virkoita, mitä tässä Kyllä te näette tämän. ei mitään, me seuraillaan tässä.
tämmöisiä samanlaisia pelleryhmiä on syntynyt myös muualle Suomeen. Savonlinna esimerkiksi. Onko nämä Savonlinnan Loldies of Udin ryhmäläiset teidän kavereita? Pellet on kavereita Kaikki on aina. kavereita keskenään. Mekin ollaan kavereita teidän kanssa. Hei, Joo. tämmönen tilasto, tai ei tää tilasto, tää on IL-Tieto1 tieto. Yli puolet suomalaisista sallisi katupartiot. Yllättääkö tuo luku teidät? Kyllä me olemme hyvin sallivaisia itseämme kohtaan. Kyllä me Ja me pidämme saadaan tästä ikävyyskriitikostakin. mielestä. Onko suomalaisia huumorin tajua, kun 57% sallii, ja tässä on nyt tarkoitettu sitten tällaisia Odinov tai Soldiers of Odin tyyppisiä partioita. Anteeksi. Onko teillä huumorin tajua? Mä aina välillä sitä joudun raapimaan laarikoita, mutta yleensä on kyllä, yleensä on. Hyvä. Mitä te pellet meinaatte vielä tänään tehdä? Pelleillä? Pelleillä. Vaniljajäätelöä. Pelletittää. Vanilja jäätelöä tekee mieli. Joo. Teillä oli Jessica. vielä jonkinlainen tämmönen lauluesitys, jonka te haluaisitte esittää Hei, meille. Niin... Meillä on semmonen juttu, että kun te olette nyt kysynyt ihan hirveästi kysymyksiä, niin sitten nyt me halutaan kysyä kysymyksiä myös. Joo. Että tervetuloa tänne Pasilaan, tänne lähetykseen, hyvät median edustajat. Nyt kun meillä on täällä median edustajia paikalla, niin kysymme median edustajilta nyt pari kysymystä. Äkinno naiden ilor notsieko irää astusvuonna. Sä puhut taas takaperin. Eli mikä on median rooli äärioikeiston nousussa? Medialla ainakaan Miksi media ei kysy poliitikoilta oikeasti vaikeita kysymyksiä, vaan pelkästään helppoja kysymyksiä? haluatteko vastauksia? Me ei olla täällä Ei olla osapuolia. Suomalaisia ihmisiä koskaan sanoilla tulva, aalto, virta, ongelma ja kriisi, kuten kutsutte turvapaikanhakijoita. Jätämme harkintaan nämä kysymykset. Kiitos haastattelusta median edustaja. Kiva kun pääsitte. Ja katsojille vielä tiedoksi, että nyt tulee loppulaulu. Runollinen luostolo. Piiri!